matkustava yrityksen työntekijä tai organisaation edustaja on yleensä aika lailla heikommassa asemassa turvallisuuden näkökulmasta. Ulkomailla ollessasi kohdemaan viranomaisilla voi olla pääsy laitteidesi tietoliikenteeseen esimerkiksi suoraan mobiilidataverkon kautta. Lisäksi rajaviranomaisilla voi olla oikeus tarkistaa laitteidesi sisältö rajatarkastuksen yhteydessä. Yhtenä uhkana laitteillesi pelkän tiedon varastamisen sijasta on haittaohjelmien asentaminen. Haittaohjelmilla ulkomaisilla viranomaisilla on mahdollisuus seurata laitteesi tietosisältöä myös esimerkiksi maasta poistumisesi jälkeen. Ulkomaille matkustavien työntekijöiden osalta ollaan yleensä kehotettu, että ottavat ainoastaan ne laitteet mukaan, joita todellakin tarvitsevat. Laitteillesi ja asiakirjoillesi ei välttämättä ole turvallista säilytyspaikkaa. Esimerkiksi hotellin kassakaappi ei ole turvallinen säilytyspaikka laitteillesi ja papereillesi. Otetaan näitä hygieniapusseiksi. Tämmöiseen voi sujauttaa näppärästi tietokoneita ja muita roinia. Se on pirullinen homma nyt sitten satunnaisella hotellisiivoajalla, jonka vierasvaltio on palkannut vakoilemaan. Tylsä hakee sieltä sitten tavaraa jälkiä jättämättä. Harkitse, mitä kerrot matkustajasen tarkoituksesta muille. Tämä koskee myös somepäivityksiä. Mieti matkallakin, mitä puhut itsestäsi ja työnantajastasi julkisilla paikoilla. Vältä sellaista käytöstä ja tilanteita, joilla sinua voitaisiin kiristää. Ulkomailla olet luonnollisesti paikallisten viranomaisten toimivallan piirissä. Sinä voit olla vahvin lenkki.